Joo, nyt tekö. Mä teen hiilidioksidia, mä otan leivijauhetta. Mä laitan purkin pohjalle, tässä on lasipurkki. Tässä on mulla sit siihen kansi. Ja tää on leivijauhetta. Magic. Sitä ei tarvita kauheesti. Jotain on ihan hyvä määrä. Ei laittanut kauheasti. Mä laitan vielä vähän lisää. Sitten mä laitan ne lusikka. Mä vähän vaan tökkin sitä tosta sivulla. No. Sitten mä laitan sinne tämmöstä väkiviinaa tai tämmöstä. Ja sitä ei tarvita ihan hirveästi. No, sit siihen voi laittaa korkin päälle. Hetken odotella. Näin, mä laitan sillä aikaa tähän. Korkin noin. Sitä vielä tää, jos et vielä nähnyt sitä, mikä se on. No niin, nyt se alkaa olla varmaan hiilidioksidia. Sytkäri. Voi käyttää tulitikkoja mitä vaan, mistä saa tulta. No. Joo, sitten voi vähän ehkä heilutella näin. Se vähän käy, sinne tulee hiilidioksidi. Mä voin varoittaa haisee sairaan pahalta. Vaikka tässä on korkki päällä, niin haisee silti. Kuuluu, kun sihahtelee. Joo, sitten voidaan korkki pois, kaadetaan hiilidioksidina. Joo, eli sytytään uusiksi kynttilä. No, tää ei vaikuttaa mitenkään, että onko tää tulitikku tai mikä. Mä vaan tuli. Sitten katon näin. On oikea kätinä. En tykkää ihan hirveän usein kaataa vasemmalla kädellä. Mut nyt et kamera näkee. Näin. Vielä on tässä sisällä. Tässä on hiilidioksidia painavempaa kuin ilma. Sitä voi kaataa tohon noin. Jos nyt mä laitan sen. Tää sytytän näin. Laitan tänne. Se sammuu. Ilman, että mä laitan tätä alas. Mut jos hiilidioksidi kun työntää ilman pois. Se on saviralta. Teekö tää tossa polohellyttimen olla? En tee.